Me olimme 2 viimeistä päivää poissa tästä, kun tämä talo valmistui. Muun muassa sokkelit maalattiin ihan siinä loppuvaiheessa. Kun ajoimme pihaan, niin me todettiin, että eihän tämä taida meidän talo olla. Talo oli todella tullut sieltä 1900-luvulta 2000-luvulle, 2020-luvulle ja olimme erittäin tyytyväisiä. Talo oli maalattu ruskeaksi ja me haluttiin ehdottomasti niin kuin sieltä 1900-luvun värimaailmasta siirtyä tähän 2000-luvun värimaailmaan. Se oli yksi tarkoitus ja toinen oli se, että tietysti puurakenteinen talo tarvitsee huoltomaalausta. Me haluttiin nimenomaan paikallinen yrittäjä, joka tekee täällä Kuopion alueella maalaustyötä. Se on yksi iso peruste. Toki toinen on sitten se, että hinta ratkaisee jonkun verran. Famula ei tässä tapauksessa ollut halvin, mikä tarjosi, mutta nämä muut tekijät, jotka sitten ratkaisivat tänne, että päädymme Famulaan. Meillä oli hyvä yhteistyö heti alusta lähtien. Jo se vaihe, kun Famulalta käytiin täällä katsomassa taloa, antoi semmoisen luotettavan ja hyvän kuvan toimijasta. No mä nostaisin tässä ennen kaikkea esille nämä maalarit, jotka olivat siis todella mukavia. Meillä oli hyvä yhteistyö koko ajan heidän kanssaan. He esittivät kysymyksiä minulle ja minä aina heille. Ja yhdessä katsoimme joitakin ratkaisuja tämän prosessin aikana, että se tyydyttää meitä ostajina ja myöskin sitten he pystyivät sen toteuttamaan. Ja ennen kaikkea se, että voimme niin kuin edetä askel askeleelta eteenpäin koko ajan. Voin suositella lämpimästi Famulaa maalausliikkeeksi, joka suorittaa tämän tyyppisiä tehtäviä. Olemme olleet erittäin tyytyväisiä heti siitä tarjousvaiheen alusta työn suorittamiseen ja lopputarkastusvaiheeseen saakka.